Ilmastonmuutoshan vaikuttaa maapallon jäätiköihin. Se vaikuttaa myös vuoristojäätiköihin sillä lailla, että suuret jäätiköt pienenee ja pienet voivat hävitä jopa kokonaan. Ja monilla maapallon alueilla jäätiköillä, vuoristojäätiköillä on tärkeä komponentti alueen vesitaseessa ja vesivaroissa. Ja tämä jäätiköiden sulaminen voi vaikeuttaa näitä vesivaratilanteita, aiheuttaa uusia ongelmia, ja näin on myös Keski-Aasiassa. Me käytettiin 5 maapallon laajuista ilmastomallia. Näiden mallien antamia ennusteita, miten lämpötila ja sademäärä tulee muuttumaan tulevina vuosikymmeninä. Ja sitten voitiin laskea, mitä tapahtuu jäätiköille ja mitä haidunnalle tapahtuu. Ja siitä edelleen sitten arvioida, miten paljon vettä on tulevaisuudessa käytössä siellä Keski-Aasian alueella sitten. Tässä kuvassa on tiivistetysti keskeisimpiä tuloksia tästä meidän tutkimuksesta. Eli tässä on esitetty veden tarve 2 tärkeimmällä joella siellä Keski-Aasiassa, eli Syrdarja ja Amudarja. Ja tässä kuvassa on esitetty 3 ajanjaksoa, 2001-2010, joka kuvaa nykyolosuhteita, ja 2 tulevaisuuteen menevää ja 10 vuoden jaksoa. Ja pystyaksilla on tosiaan veden tarve, ja tämä sininen palkki kuvaa, kuinka monta miljoonaa kuutiometriä vettä tarvitaan esimerkiksi maatalouteen tai kotitalouteen ja niin edelleen. Ja tämä punainen palkki kuvaa sitä, kuinka miten paljon jää toteutumatta tästä veden tarpeesta. Ja niin kuin tästä kuvasta nähdään, tämä punainen palkki pitenee koko ajan, kun mennään tulevaisuuteen, eli entistä enemmän veden tarpeesta jää toteutumatta. Eli tilanne tulee huononemaan ilmastonmuutoksen seurauksena. Näiden Keski-Aasian maiden välillä on poliittisia jännitteitä jo nyt, jotka johtuu suurelta osin juuri tästä vesivarojen hallinnoinnista. Ja sitten kun tilanne tulee vaikeutumaan tulevaisuudessa, niin tällaisten tutkimusten avulla saadaan tämmöistä tärkeää taustatietoa, jota voidaan hyödyntää, kun suunnitellaan niitä parhaita sopeutumiskeinoja. Ja toivottavasti sitä myöten myöskin rauhoittaa sitä tilannetta siellä, että nämä jännitteet näiden maiden välillä eivät enää pahenisi.